Hola mi amigo, ¿qué tal? Ihan kuin Espanjassa olis, vai mitä? Ai ai ai! Okei, tää intro ei nyt liittynyt mitenkään mihinkään. Piip. Moi, mun nimi on Pranu, tervetuloa uuden videon pariin. Tossa on ruma vauvaskini. Tänään me vähän tsekkaillaan tarkemmin mappia Monopoly Rush, joka on uusi. Ja sitten täällä on myös uutena Super Water Parkki. Katsotaan, jos me löydetään näistä jotain oikoreitin tynkää, tai ihan ylipäätänsä koitetaan löytää nopein tapa päästä nää läpi. Tervetuloa, toivottavasti on hauskaa, muista tää like, jos tykkäät. Eli tänään mulla on tasan yksi elämän tarkoitus, ja se on päästä smoothisti nää molemmat mapit läpi, löytää se kiva reitti ja jakaa se teille. Nyt mennään Monopoly Rushiin ekaksi. Siis täällä sattuu ja tapahtuu oikeesti enemmän kuin te uskottekaan, ja tässä riittää opiskeltavaa. Se näissä uusissa mapeissa onkin, kun nämä on niin tuhottoman pitkiä, meitä pitää opiskella niin paljon. Tossa noin on itse asiassa paljon kivempi reitti. Siinä voi olla semmoset trampoliinit, mutta pakko sanoa, että sä pääst nopeammin, kun menet suoraan tälle trampalle, tänne näin. Ja sitten mennään tosiaan täältä ylhäältä, koitetaan skipata nää kaikki salamalaaserit tosta ja tänne näin. Me ei mennä tota normireittiä, ei ollenkaan, vaan täältä tähän. Katsotaan, voitaisko me pallolla hypätä jo suoraan tonne. Ei ihan. Pallo, please, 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 please. Heitä mut, kiitos. Tosta heittäydytään tänne, noin. Ja mennään pallolla tästä tonne. Wow, nyt näyttää hyvältä. Ja kattokaas. Täällä menee tämmönen reitti, jota me käytetään. Vauva, et valu alas. Piip. Vauva, hei, mitäs se alkoi nyt kapinoimaan? Onko sillä nyt se uhma-ikä? Okei, no, mutta tän ei tarvi mennä ihan heti kerralla purkkiin. Pallolla pääsi ainakin kivasti. Kattokaa, täällä menee tämmöset viemärit, jota pitkin me mennään. Ja sili rimpsis. Halutaanko mennä näitäkin kattoja pitkin? Ei ole varmaan mitään erityistä syytä mennä tuolta, mutta se oli mielenkiintoinen reitti. Koitetaan vetää toi vielä vaan smoothisti, koska se on tänne jutun juoni. Ai miksi? No koska mä smoothipoika oon. Oiko reitit vie mut voittoon? Se on hyvin pro-gamer-ilmiö. Oh, mä smoothipoika oon. Elikkä siis, heti kun vaan pallon saa käyttöön, niin mä otan pallon. Tossa nyt näkyis, ei ois trampoliinit, elikkä siinä voi olla joko tai. No kyllä mä sitten, jos tossa on noi trampat, niin ehdottomasti meen tänne näin. Ja siellä olisi taas trampoliiniparkki, jes. Ihanaa, kun trampoliiniparkki perustettiin tohon mun eteen. Okei, nyt ei menny smoothisti toi, eikä menny nytkään. Eikä mene muuten nytkään. No okei, mut katsotaan, jos me päästään tää loppupätkä smoothisti. Enkö mä oikeesti pallolla pääse tästä? Tonne noin pääsen. Come on. Nyt alkoi lyyti kirjoittaa ja mentiin toikin aika hienosti. Ja mitä täällä nyt tapahtuu, taivas varjele, mitä sieltä tulee? Nyt meni huonosti kyllä, noin vesiletkut voi olla tosi ikävästi tossa noin. Mitä tää lentokone tekee? Mua alkoi nyt kiehtoon se. Okei, tuolta tulee lentsikka. Mitä sä niinku lentsikka teet? Mitä sulla voi tehdä? Joku juttu selkeästi on lentsikan kanssa. Tosta noin. En päässyt ainakaan kyytiin, lentsikka ei ottanut mua kyytiin. Mutta sit pallolla voi varmaan mennä myös tosta tänne. Okei, jos haluaa missata kokonaan noin letkut tosta, niin voi mennäkin tonne. Muskot se voi olla jopa nopeampi. Hei, me ollaan entistäkin valmiimpia vetään smoothisti tää mappi. Kertokaa heti, jos te keksitte, mitä tuolla lentokoneella tehdään. Tää on tosiaan vähän tuurista kiinni, nimittäin. Hei, nyt meillä tulee hyvä spavni. Tänne tulee nää trampoliinit, kun tilauksesta tähän. Eipä muuten, no nyt ne tuli. Joo, elikkä tätä ei voi mennä nyt ihan niin smoothisti kuin mä toivoisin. Tässä pitää vähän venailla tommosis hölmöiskohtaa. Nyt tulee trampoliinit kyllä kivasti. Tää on ihan hyvän oloinen runi. Ja katsotaanpa mitä sitten, kuinka täällä kannattaa mennä. Heijaa! Nyt oli lähellä. Katsotaan kuinka meille käy. Mennään tosta tonne noin. Ja sitten pallolla pompataan tonne. Ihan täydellistä, menee todella kivasti tällä hetkellä. Ja toi heittää meidät tonne noin. Oikein kiva, kiitos kovasti. Sitten me mennään vähän vähemmän smoothisti toi pätkä. Pompataan tähän näin. Ja sen sijaan, että mennään noiden letkujen päälle tonne noin, niin mennäänkin tosta tänne. Ja okei, tää vaikuttaa oikeesti aika kivalta. Ja sitten mä tästä vaan heitän jo sitten pallon päälle. Otettiin tosta vähän damakea, mut ei toi haittaa kyllä mitään. Ja sit potkastaa itsemme maaliin. Toi oli jo aika super hyvä runi. Ja mä uskon, että mä oon tyytyväinen tohon. Ihan muutama damage hitti otettiin siinä. Mut ei mitään, mikä hirveästi hidastais. Nyt on sit kyseessä mappi, joka aiheuttaa arvaan monelle harmaita hiuksia, niin kuin itellenikin. Ihan selkeästi tässä alussa ainakin siis pystyy tekemään tämmösen tempun.
tämähän on tässä tyrkyllä ihan huolella, elikkä pääseksä tän päälle hyppään niinku ihan normaalisti? Hehehehe, kaippa nyt siis tosta noin pääsee, noni joo joo, pääsee tänne ylös ja näinhän sä skippaat jo ton vaiheen. Menisikö tää pallolla vielä jotenkin smoothimmin? Ei ainakaan nyt siis ihan tolleen ekalla yrityksellä. Eiks pallolla pysty hypätä varmaan suoraan ton vihreän pölkynkin päälle? Ei, kyllä siihen ei riitä. Ja siitä sit vaan eteenpäin. Ei mitään palloa tarvi tässä käyttää, mutta tää on yksi kohta, minkä pystyy selkeästi skippaamaan. Ja tässä näyttäisi olevan tämmönen reitti. Mä en todellakaan oppinut tätä ite, vaan katoin ohjevideon. Täältä näin boosterin kohdalta vasen reuna. Ja tonne lähtee taittaan, niin pystyy tekemään ihan hullun skipin, niin kuin tossa ei ole mitään järkeä. Ja sitten tostakin päästään, ja okei, toi ei ollut niin järkevä. Lisätiedoista löydätte ohjevideon, mistä mä kattelin vähän näitä kikkoja, mutta mä yritän aina tuttuun tapaan myös löytää niitä omia tässä. Heti kun mä näin tämän, mä tiesin, että tässä tulee olemaan kyllä ihan hulluja oikoreittejä, siltä kyllä vaikuttaakin. Okei, sitten tää sama boosteri, toinen oikoreitti on mennä tästä ihan suoraan. Täältä tän heiluvan esteen kohdalta hyppääkin tästä tänne. Elikkä sen sijaan, että tää on hyvä kun mä pääsin tänne ylöspäin. Eli siinä aikaisemmassa jutussa me hyppättiin tuolla missä näkyy toi pikku gappi, pikku väli. Me hyppättiin sieltä tähän näin. Niin nyt sen sijaan me otettiinkin tuolta heiluvan jutun kohdalta oikoreitti tähän. Täällä on nyt sitten tää pyörivä juttu. Tässä ei hirveesti ole mitään muuta oikoreittejä, paitsi jos sä otat tän alemman reitin, sä voit tästä näin skipata ja hypätä suoraan tälle tasolle. Se säästää aikaa, jos sä joudut tolle alemmalle, mut muuten toi ylempi kannattaa ehdottomasti ottaa, koska se vaan on nopeampi, vaikka sä tekisit ton oikoreitinkin. Sit kun on tullut tuolta laava-alueelta tälle viimeiselle pätkälle, niin ei voi oikein muuta mennä kuin boostereita pitkin, kunnes tulee tää mutka, josta sä voit ottaa ton vasemman reunan jälleen kerran ja tehdä kunnon skipin, hypätä tänne näin. Toi on ehdottomasti jotain, mitä sun on pakko tehdä, jos sä haluat voittaa tässä. Tässä ei kannata yrittää kunnianhimoisesti liian pitkälle, vaan tyytyy, että se ländää tohon kohti. Ja sit tullaankin loppusuoralle, jos meillä vaan riittää aika. Mut siis tähän asti on ollut ihan hulluja nää oikoreitit. Täällä on tasan yksi juttu enää, minkä mä haluan näyttää ihan tuot lopusta. Sit täällä lopussa ei oikeastaan ole mitään muuta kuin se, että sä voit mennä täällä näin tätä reunaa pitkin maaliin, välttää noita esteitä. Ja se on siinä. Siinä on koko uusi Super Slide 2.0-mäppi. Ja nyt tulee se vaihe, kun mä vedän tällä videolla noi kaikki smoothisti yhteen putkeen. Se ei varmaan ole kauhean helppoa. No niin, ruma vauva. Tässä on tietty kohta, mistä pitää hypätä, niin tossa oikeastaan onnistuu aina. Mutta noi kaikki muut, ei herranjestas, nyt mennään sitten eikä meinata. Sitten me lähdetään hakemaan meidän ensimmäistä oikoreittiä tosta noin ja sitten otetaan vasen reuna. Hienosti slaidataan, heittäydytään, lennetään tänne näin ja mennään, no niin, pommien käläs nyt mene mikään laidan ylitte. Mitäs? Tää on mun oma pikku kikka tosta ja mitä me nyt tehdään? Piip. Tää on ihan kamala mäppi kyllä kaiken kaikkiaan. Tää ei oo todellakaan helppo vetää näitä oikoreittejä läpitte. Tää alku pitäisi olla suht easy. Minkä ihmeen syöksyn mä tein heti tossa noin? Tossa on toi tietty kohta, missä sun pitää tehdä se hyppy ja sit vaan tämmösiä syöksyjä. Tässä voi mennä pallonkaan näin. Ja sit pitääkin jo varautua, valmistautua ensimmäiseen oikoreittiin, eli tosta noin. Se oli itse asiassa vähän ikävästi siinä. No kokeillaan uudestaan. Ensimmäinen oikoreitti pitää valmistautua siihen. Se menee tuolta vähän reilummin oikealta. Ja sit lähdetään kaartuun tosta noin. Lennettiin hienosti, älä pommi räjähdä mun päähäni. Ja mä en kyllä tota skippiä ehkä lähtis tekeen tässä, vaan kiltisti vaan menee tänne näin. Tosta otetaan toi alempi reitti, koska se on nyt ainut, missä sen oikoreitin voi tehdä. Tästä ihan perus hyppy, vaan ei tarvi mitään sen kummempaa ja sitten ohjaatuta vaan hyvin. Sitten kiltisti ränniä pitkin. Ei kannata lähteä kokeilemaan mitään kikkailuja. Ja ihan viimeiselle osiolle sitten hitsi noi laavat pelästytti mut. Sitten ränniä pitkin kiltisti, kunnes tulee täältä tää kaare. Ja mun tutkimuksien mukaan tässä ei oikein voi feilata. Kunhan sä vaan suostut hyppään tohon tiettyyn kohtaan. Ja sitten onkin enää viimeinen loppusuora. Ja täällä pitää vaan pysyä täällä seinän päällä. Ja täällä sä oot ehkä turvassa. Tossa toi aika usein heittää mut kyllä jo sitten alas. Ja sieltä suoraan tonne ja maaliin. Se oli yllättävän smoothi runi, mut mä haluaisin kokeilla vielä vähän smoothimmin. Tässä pitää niinku hyvissä ajoin aika kaukaa. Tyyliin tosta keltaiselta kohdalta. Okei, keltaiselta keltaiselle. Voisko olla hyvä semmonen nyrkkisääntö. Eli keltaiselta
tohon keltaiselle melkeinpä joo. Mä luun yhden smoothin runin, sit mä alan olen tyytyväinen tähän. No niin, tässä hyvä muistisääntö on tää keltaiselta keltaiselle. Toi toimii aika kivasti ja tää tuntuu toimivan vaan joka kerta. Ainakin toistaiseksi, ellei sitä joskus korjata. Sitten nämä pommit, nämä nyt voi pamahtaa tosi ikävästi sun kohdalla. Nyt me onneksi selviydyttiin siitä. Ja otetaan täältä tota damage tosta. Okei, yleensä toi on mennyt tosta läpitten. No toi ei paljon hidasta meidän meininkiä. Ja varsinkin tämmöisessä tilanteessa on hyvä, jos sä et pääskään tonne ylös, niin tietää toi oikoreitti. Tässä mennään ränniin pitkin ihan tälleen normaalisti. Ja noin, hyvin menee vielä. Ja viimeiselle pätkälle lähetään. Ja tässä kohin mulla on aika luottavaiset mielet jo siitä, että hei, ei, kaikki vaikeat jutut ollaan jo väistetty. Nimittäin tässä onnistuu koko ajan, kunhan ei vaan yritä liian pitkälle mennä. Muistakaa se, about tohon kohti, mihinkä mä menin, niin on maksimissaan mahdollista päästä. Ja sitten täältä näin tää seinätaktiikka. Ja en mä tiedä, ei toikaan nyt niin must-juttu edes oo. Ainakaan, että se osuu niinku ihan nappiin. Niin saa jo mun mielestä niinku parhaimman mahdollisen runin. Eiköhän me haeta tähän loppuun vielä meille Lucky Wheelistä meille uusi spessuskini. Näitä ei oo mulle tullu enää aikoihin. Ei oo vaan niinku, ei niitä vaan tuu. Nyt me saadaan tosta Rare muskettisoturi, joka meiltä löytyy. Tulipahan tsekattua nyt tällä videolla 2 uutta mappia ja se mitenkä ne voi vetää mahdollisimman smoothisti. Muistakaa, että joka kerta ei vaan mene putkeen. Mutta noilla kikoilla te ihan varmasti pääsette jatkoon ja toivottavasti otatte myös muutaman voiton lisää. Kiitos mahdottoman paljon, kun katsoitte tämän videon. Muista laittaa tämän myös kaverille, joka struklaa näiden mappien kanssa. Me nähdään ensi kerralla, se on morjesta! Moi moi vain, huusit ain, mulle kättäs heilauttain. Tuskin ennen mua huomasitkaan.